No mutta oikein mahtavaa iltaa kaikille. Tänään me ollaan Temmin parissa. Tarkoitus olisi vähän pestä romua ja se on vähän tämmönen likainen ehkä, kuten joku saattaa huomata. Vähän käyty ajamassa ja onko paskassa? Joo. Ei mikään erityisen kliini. Ja mä kävin lämmittele koneen. Putki on kuuma. Lataan vaikka soundchecki tähän tosta. Noin, nyt te kuulitte soundcheckia siitä. Vetää ihan ok ja kytkin on nyt säädetty ja tolleen ja se ei silleen niinku, se ei nosta oikein keulaa, mutta en tiedä, kulkee mun mielestä aika hyvin. Ja mitä nyt sitä nyt souttia Kuralalle Käyköstilaisen kanava jossain vaiheessa, niin totesi, että hän tää vedää, niin kyllä se niinku silleen mun mielestä vetää, mutta se vetää vähän eri lailla ehkä. Joo, se on oikein. Ja mä ajattelin, että meillä on nuo mobiilidelvakit tuolla lootassa. Tämmöset rekkaöljyt. Mä kelasin, että vaihtais noihin Smotard Racing a.k.a. Daniel Saigan suosittelemiin noihin Bel-Ray 15V50 öljyihin. Ja kattoo sitten niillä melkein parempi. Kyllä mä näin väittäisin. On tosiaan pesusvähäkin täällä tänään. Ei se mitään, ei se on niin oleellista. Elikkä noin niin. Tosiaan kone kannattaa aina lämmittää ennen kuin laittaa vaihtaa öljyt. Ootas. Katsotaan kohta. Kannattaa lämmittää kone kunnolla. Ihan ajaen ennen kuin öljyt pois. Se öljy vetreytyy ja se on helpompi valuttaa silloin pois. Näin se sieltä valuu oikein iloisesti. Ei se kovin hyvän näköistä oo tämmösen 10 tunnin ajon jälkeen. Tai no on tuon ihan prima. Sille. No niin. En tiedä, mulla on vähän paskainen käsi täällä nyt. Ja tosiaan mä saan tuossa 10. päivä. Joo. Eli 10.4. mä saan kortin ja silloin tulee ajopätkää niin sanotusti. Että sit kuvataan semmoista. Ja ei vit enää hirveästi ajalla ilman sitä korttendaakelia, kun lähtee tuo kortti tosta, tai siis olematon kortti sitten myöhästyy tänään edespäin. Valuttaa vähän vielä sinne ja tosiaan tää pyörä on näytöllä Jyväskylän MP-messuilla 6-7.4. Tulikohan äänestelemään katsomaan tää livenä miltä tää näyttää. Vai näyttääkö miltä? Mulla on tarrojakin joossa siellä, että tulkaas kyselee vaan. Jos joku ei tiedä miltä tarrat näyttää, niin tarrat näyttää tolta. Tää vittu. Joo, tolta näyttää joo. Ja ei mitään, palaillaan sit kun ruvetaan pesemään tätä. No niin, eli mulla on aina ollut tämmönen homma, että mä pesen painepesurilla pyörän. Tästä vaan niinku tolleen. Näin pestään yleensä änkän päätyyn laitetaan jotain tommosta, et sinne me vettä tai avaimet pois tosta ja tälleen. Ja sitten vaan pistetään nyt suihkutelle, eli eka pestään vetästään vaan painepesurilla huuhellaan toi
Ja sen jälkeen sitten jynssätään. Palataan siihen sitten kun ollaan vetästy pesurilla toi. Ei vittu, puuttuu sieltä päästä se. Eli tonne reikkään. Laitetaan tolleen paperia. Sinne ei mene hirveästi vettä. No. Ja sitten vaan kuule otetaan tosta pesuri kähteen ja vasta pesemään ja siinä on tommonen se samaa hintaa pois nuikkista ja joo. Joo, no palalaskuttu on huuheltu. Ja nyt ruvetaan pesää ite parraa. Mä oon ite tykännyt käyttää ainakin tämmöstä korreki liutinpesuvahaa. Siinä on esipesu, pesu ja kiilto samassa. Tätä iskittää tämmösen käytiin sisältä hakea lämmintä vettä, koska eihän tätä millä kylmällä vedellä pestä, ei tää siitä tykkää. Iskitään tänne ämpäriin semmonen mukava luraus tätä meidän ainetta. Vittu, onkosko tää? Joo. Siitä me otetaan tommonen ihan reilu suihkaus. Sovitaan, että siinä oli about desi. Ja sitten me ruvetaan pesemään itse parraa. Siinä me käytetään tämmöstä sientä. Sieni laitetaan tuonne ja sitten se se hetken imee itteensä sinne ja sitten ruvetaan itse paskaa pesemään tosta. Totta kai hiukan kiiltää joku ollaan ihan huuheltukin se vaan, mutta pestään nyt taas ja messuu sit kondiksessa ja tosiaan Kemmun teoriakoe meni ykkösellä läpi 74/75 pistettä tuli sieltä ja joo. Ei siinä. Sitten me otetaan täältä taas anko. Vähän tosta kastellaan sitä tolleen. Tää on yhäkään helvetin vaikea, sit vaan niinku yleisesti tosta ruvetaan niinku jynssäämään. Tää on vähän vaikea tälle näyttää yhdellä kädellä, mutta nää ja sitten vanteisiin totta kai hinkataan enemmän ja kaikkea tämmössä. Joo. Että palaillaan sit kun tää nyt vaikka on pesty. Joo, tästä vaan puunataan niin perkeleesti. Tämmönen hattukin löytyy tosiaan ja tossa ja tässä nyt on vähän tämmöstä clean buildia, että tuo ei välttämättä pidä paikkansa. No ainakin husaperkki jättää, mutta kotarit ehkä jää, en tiedä. Vituttaa nuo kotarit. Vituttaa aika lailla kaikki. Mutta kuten huomaatte, täällä Wiimäkset kiiltää ihan kiiltona ja tää on puunattu jonkun saatana tunnin tässä. Rupeahan se pikkuhiljaa siitä tuolla vällikaa ja tuo rupea puistumaan. Tuo rupeaa tästä puhistumaan ja rupeaa se olla ihan siisti. Tää vielä vähän puunoilla katella. Puta madre motherfuckers. Arvostelijoille, kriitikoille, heittereille, backstabbereille. Viulu ja slimbaa, mitä sä pinnaat? Jengi myy paskaa, 20 hintaa, en arvosta paskaa. Enkä dopii, tuhuudelle kattoo, joudut Lego noukkiin. Narkareittekaan ratapihan lekat kolis. Tästä Sounder of Police! Sit saat isommat syytteet ku pedarit. Tykkisuus tuomari eri lailla kelasit. Nyt me ruvetaan pesemään pesulla joo, että jatketaan. Ei itse vielä. Päästään sylläri tuo mettä. Silloin kun kilahtaa, hommat menee kauheeksi. Ovioikeuden vapauttama. Anneli Auveri, ei vittu kelatkaa, kuka meidät pelas? Joo, ruvetaan pesemään. Siis
Niin, joo. Frendit on tulos, siellä ylhäällä venatkaa DSG-mestoil, sillä semi-warning on. Kokoomus on mafia, Jari Aarnio, ihan sama mihin. Ne rotat tunkeekin, sä et tuu selvii ees riksu bunkeris. On Suomen vihatuin, mä oon Suomen vihasin ja siinä on iso ero niinku kaunilla ja lihavin. Vittuksi vikiset kun lyödään pöytään faktaa, kun Giga LS backiin sä sählät mä oon hasla. Kurkotan korkeelle ja donka joka matsis. Straight out of 90s, Jordanin tassi. Raha löytää luksus vaik puksus ja puhut sas rumast hutsus vai niistä 16 jätkän muksu. Ei päätä paina, mitä mietit musta? En mäkään tykkää hei susta. Motherfucking dandada tissit pelkkiin räkiksiin. Ja nyt vituttaa kuulla näet läpi, but I don't give a fuck, mä en oo mikään Tupac. Älä aito oikein niinku motherfucking Wu-Tang. Ja kun Eastside mä huidan nuodet totta alle luudan. Dandada motherfucker. Hei tapasis kun luulet olevas jotakin, tuu käymään meidän huudet. Hyvät sit soitakin jo polis, älä dissa tätä paskaa, ku et ite sitä jaksa. Tunti mun kutes ja oot 100% hasla, ihan sama mitä huudat sun kruules mä bulla. Anna yksi aihe vielä, niin mä kerron mist me tullaan. Leika kolisee masalla ratapihan takas ja lukee tikkukirjan, kuka vittu on tää taka. Te rehdisti matsku, valtio lasku, tää kredi painaa patu, nei maakki rota katu. Mitä vittu sä haluut, sähän sait jo mitä pyysit. Sulle pitäis tatskaa otsaa, missä on mun rynnit mustat Se on näissä messupöydessä semmonen homma, että ne kattoo pohjastakin näitä vehkeitä, niin pestään toi pohjakin tosta. Mä tulen vastaan, joku on taas saanut pataa. Radalta himaa ja sit taas lisää kamaa. Sä dissaat vaan siis kun luulet olevas jotakin. Keljuko katala, tulin ottaa omani. Vihaa tai tykkää, ei kiinnosta yhtään. Tultiin tekee tänne just sitä mitä lystää. Älä ei ne tuikin ymmärtää sun lyskää. Ei ne taju riipperi, meillä aina olla ryskää. Ei se mitään jos veri vetää itää. Kunhan vaan verenpaine veren liikkeellä pitää. Turha selitellä ja turha yrittää. Rinnalle ei tulla vaan sinne pyritään. 411 heska kryvi aina. Se on kato aina kun jos joskus oppis käymään tulee minttää niinku miittikuvia, niin pitää olla pohjakin mintissä, kun ne tulee sen eteenpäin silleen ne kuvat, niin näkyy pohja missä, niin kannattaa sekin mintissä. Ja sitten pelkäätte, että tää menee paskaksi, niin ei, se on molempia kaatumatappeja ja tangon varassa ja tankoo pehmusteen päälle, joten ei siinä mittäänkään. Joo. Kyllä huomaatte linkku kiiltää hullailla. Ja yksi semmonen kikka, mitä kannattaa käyttää paskaisia osia. Lähette präkkistä siihen. Tää on tämmöstä IKH Power Brake Cleaneria. Liarron poista ja vettä sitä siihen ja sit painepasurilla perätään siihen edellä. Osat lähtee kaikki, yksikään likaa ei jää. Sitten huutastaa pyörä viimeisen kerran ja sitten annetaan kuivaa tai kuivataan ja loppu meneekin sitten katteiden vahaukseen. Mulla ei ole vahoja, niin pitää ostaa ja präkkiksellä ja liinalla kiillottelu. Messu on hyvässä kunnossa, ettei missään likaa. Se on se homma, niin pojat. Tämmönen hattu kannattaa aina olla pestissä. Yhtä pitää, heittereistä ei välitetä mitään. En muokkaa mun riimejä kenenkään mieliksi. Enkä todellakaan sans periaatteitani pieniksi. Siitä voitte kelata ja pienis mielis. En natsaa pätkäkään mitä musta muka tiesi. Kun tavalta toisensa kuitenkin mua mietit. Tiedoksi eteenpäin mua vievää taistelu vietit. Tän jälkeen voidaan todeta, että pyörä on suht puhdas. Ei oo oikein missään likaa enää. Ja sit vie pyörä katpuoli talliin, tässä hetken valutella tässä. Kaikki liat pois ja tossa on muuten jotain kulumaa, jotain mustaa. Vetää tuohon vielä sitten vahaa ja kaikki. Näin me saadaan ihan minttiin jutut. Aika siinä musta tuntuu, että tää video on päätöksessään. Kiitos kaikille, jotka katso videon ja tällaista ja ei muuten palaa ensi videossa, on hyvällä tuurilla ajopätkää ja joo. Eikä siinä. Nähdään ensi videossa, morjesta.